Mä oon Eetu Pönni ja mun esitys käsittelee sellaista aihetta kuin, että miksi Kouvolan kaupungin tulisi ostaa Mielekan rinnekeskus. Lähdetään ihan perusasioista liikkeelle, eli Mielekka on rinnekeskus, joka sijaitsee Kouvolassa noin reilun 2 kilometrin päässä. Ja siellä on rinketeitä kaiken tasoisille ja ikäisille ja tarjoaa myös laskettelukoulutusta. Valittiin myös vuonna 2013 vuoden lähirinteeksi Suomen hiihtokeskusyhdistyksen johdosta. Ja kesäisin ja syksyisin siellä toimii tuo bikeparkki, joka mahdollistaa alamäki- ja maastopyöräilyn, joka sitten taas mahdollistaa sen kokovuotisen toiminnan Mielekalle. Mutta valitettavasti he hakeutui konkurssiin tänä vuonna 2025. Syitä tälle konkurssille oli useita, esimerkiksi maksukyvyttömyys. Mielekalla oli velkoin noin 400 000 euroa. Muun muassa edellisille omistajille, kalustovuokraajille ja käyttökuluista esimerkiksi just sähköyhtiöille ja vesiyhtiöille. Korkeat ylläpitokulut ja kallis infra, eli Mielekas nousi merkittävästi noin vesi- ja sähkökulut edeltävistä vuosista, ja rinnekalusto oli tosi vanhaa ja niiden huoltaminen maksoi, ja niiden uusiminen ei vaan ollut taloudellisesti mahdollista. Myös epävarmat talvikaudet, eli ei voitu olla varmoja, että minkälainen ensi kausi tulee olemaan ja että minkälainen nykyinenkin kausi tulee olemaan, koska Etelä-Suomessa nämä talvikaudet on tosi vaihtelevia ja se vaikuttaa tosi paljon tuohon toimintaan. Ja sitten viimeisen liian pienet vakuudet. Mielekalla ei vaan yksinkertaisesti ollut tarpeeksi vakuutta tarpeelliseen lainaa tai rahoituksen hommaamiseen, jolla oltaisiin selvitty sit taloudellisesta tilanteesta. Sitten, miksi Mielekka tulisi pitää toiminnassa? No, ensinnäkin sosiaaliset ja liikunnalliset hyödyt. Ennaltaehkäisee syrjäytymistä etenkin nuorilla, kun ne pääsee sinne rinteeseen sosialisoitumaan ja tekemään uusia kavereita. Ja nykyistenkin kavereiden kanssa tietenkin. Ja hiihtoseurat valmensi tuolla Mielekassa just alppihiihtäjiä, ja jotka joutuu nyt lähteä just jonnekin kauemmille rinteille tai jopa lopettamaan sen harrastuksensa. Ja liikuntaa kaikenikäiselle, just nuorille just opettaa nuoria viihtymään ulkoon talvella. On helposti talvella saattaa jäädä vaan kotiin, kun esimerkiksi kesäisin paljon enemmän nuoret just ulkona. Ja vanhemmille ikäluokille just erittäin hyvää liikuntaa, joka voi esimerkiksi ennaltaehkäistä sairauksia. Taloudelliset hyödyt. Potentiaalinen taloudellinen hyöty. Mielekka voisi siis periaatteessa toiminnan saada kannattavaksi, mutta siihen vaadittaisi just tiettyjä toimenpiteitä, kuten kaluston uusiminen, ja sitten mihin ei oikein voi vaikuttaa noin suotuiset talvikaudet. Ja kaupungin vetovoima. Harvassa kaupungissa on mahdollisuus just lasketella lähirinteillä, joka saattaisi tuoda just lapsiperheitä asumaan tai muuttamaan Kouvolaa. Ja just turisteja saattaisi tuoda Kouvolaa. Yhteistyötapahtumat, yhteistyöt just muiden yrityksen kanssa mahdollistaisi Mielekan ja muiden yritysten välisen hyödyn ja voisi tuoda lisää asiakkaita siinä mielessä. Esimerkiksi turisteille jotain majoituspaikkoja ja Mielekan välillä jotain yhteistyötä. Mielekka työllistänyt myös vuosien saatossa kymmeniä ihmisiä ympäri vuoden just tämän bikeparkin ja ton rinnekeskuksen johdosta, että siellä on oikeastaan koko vuotistoimintaa ollut. Yhteenvetoon Mielekkan pitämien toiminnassa edesauttaisi just erityisesti nuoria, mutta myös kaikenikäisiä ihmisiä sosiaalisesti ja terveydellisesti. Mielekka olisi myös mahdollista saada olemaan kannattava yritys, mutta suurimpaan riskiin on just nuo Etelä-Suomen vaihtuvat talvikaudet.